Onko se kaveri ja onko päätetty niin? No nyt pitää olla paikat. Niin. Nois. Siellähän rauhoittuu. No kastellaan tuossa kun tumpun. Niin nyt rupes haukkumaan kun tumpun piästä. Siellä se peto nyt on. Siellä se peto nyt on. Videokuvaa nyt. Oi. Paremmin talteen. Tässä stilipätkiä vaikka siitä. Nyt on raama siis kun nyt on se nyt vähän kyllä ohi se aika. Eikö se kyllä oli niin se. Ei se on salama. Oi. Ai terve. Mammakin on täällä. Mikä sun jalassa? Hauuksilla oli äsken. Hyvä verkka. Olette Dorante? Se on 6. Tumppuja tästä 5. Niin. Sieltäkö piti? Oi, mikä se on tuo pentu tuolla, Mika? Mikä se on tuo pentu? Niin, se on vauva. Niin, et sinä saanut niitä vauvoja, et sinä saanut vauvoja. Niin, et saanut vauvoja sinä. Ei tää juola olla herkkupalaa kasvaa. Kun mä oon oppinut. Ai joo. Sitten lenkillä tänään teki pissinkin, niin se käytti visiä kahtamaan, että saanko namuun. Oi. Niin kuin Tooris kun harjattiin, niin sitten ensin heti mennään jääkaapin, että no nyt minä olen ollut reipas tyttö, sit pitäisi antaa mulle herkkua. Täällä on videokuva. Kuonon lähe. Onko se ihan vauva? On. Vauva se on. Poika vauva se on. Niin. Poika se on. Ei kahtoi. Hirveitä kun. Takapuolesta kun tänne. Minäkö olet niin aikuinen rouva, että piti leikkiä. Remo. Katoitko se oli niin pentu tuo. Sen kanssa piti leikkiä niin. Se on hyvä kun jalkojen väliin. Haluatko tietokoneelle, että näkyy? Kuitenkin kaveri on. Käsikö tuossa meidän pihalla jo kesällä sulla irti? Minuanko sä näykit? Se limahtaa niin äkkiä. Ensin silloin kun sitä autoa korjattiin, kun pisti äkkiä, niin katsoin vähän aikaa. Sitten sinun vieressä istuu. Aina alta kaivautuu ja karkaa. Vieressä. Ai jaa, tuossa. Pisti häkkiin, niin saman tien juosi siihen reikään. Ja Topinkin se juosti aina toiselle tuli